Eli no niin, se on myös moro, ja tosiaan nytten on neljäs jakso tekittiä minun Petskun kanssa, jee. Ja viimeksi jäätiin tämmöiseen tilanteeseen, eli mä oon vähän niinku tullut kaivoksilta ja mä tarviin redstonea, että mä pystyn saada generaattorin. Mä ajattelin, että mä tän jakson vedän melko chillisti. Mä en oo varma, että käy mä hakee sitä redstonea. Okei, mulla on näköjään tohon tommonen kasvanut. Mun aikomus olisi rakentaa talo loppuun. Rakentaa tästä tonne silta, laajentaa farmia ja ehkä jotain muuta. Mut joo, aloitetaan. Eli, okei, millä sä aloitetaan? Aloitetaan vaikka sillä, että joo, hyvä, siellä on meidän raudat tullut. Tehdään työkaluja. Mä nyt käytän mun rautaa, mä tarvin sitä muihinkin asioihin, mutta mä nyt teen itselleni lisää työkaluja, koska se on vähän pakko. Mulla on vähän puukin lopussa, joten mun pitää käydä hakkaamassa puuta. Mutta ensin tehdään nää työkalut raudasta, koska en mä tiedä, ne on vaan paremmat ja onhan se nyt kiva, että ne on kuokkaa, mä en tee, mutta kaiken muun mä teen. Tänne tolleen tohon varaksi. Otetaan toi mukaan. Noin. Aloitetaan vaikka sillä, että tähän tästä tonne silta. Tai siis niinku tähän välille silta, koska täällä on mun kaivos, mihin mä haluan nopeen pääsen. Ja mä en haluaisi aina uida, koska siinä menee aikaa. Joten tähän silta. Manna niin. Toivottavasti mulla materiaalit riittää tän sillan tekemiseen. Kyllä tän pitäis periaatteessa. Ja ihan vaan mielipide niin kun kysymyksenä, että mitä mun pitikään kysyä? Eiku, mitä? Eli haluatteko te, että mulla olisi joku teksturapäkki tässä? Joku melko simppeli, mikä toimii tekkitin kaa. Joku tosi simppeli texture pack. Jos haluatte, että mulla olisi, niin kertokaa, koska mä voin laittaa. Okei, okay. Sitten vaikka seuraavaksi farmin laajennus. Eli mitäs? Jos haluatte texture packin, eikö siis harvastoidaan toi tässä. Otetaan tämmönen messiin. Millä sitä takkaa nopeeten? En mä tiedä, onko sain vaikka tällä. Ei se onko ihan sama, että millä hakkaa. En mä tiedä. Jos tiedätte, niin kertokaa. Mutta joo. Sitten siitä otetaan kaikki kumit. Mä en vielä tarvi kumia, mutta mä oon sata varma, että sitä tulee tarvimaan jo paljon tulevaisuudessa. Ja jos tuohon hakataan puu. Please. Paljon saplingeja. Eiks tullu? Come on. Mitä? Mä sain 10 stickiresinen ja sit viimeksi mä sain 2. Ei haittaa. Mut joo. Mulla on rubberwoodia. Tarviiks tää rubberwoodia oikeastaan mihinkään? En mä nyt oikein keksi. Mä katsotin, jos rubberi voi niinku tehdä. Rubber. Vai sitä voi ottaa extractoriin. Tähän mulla mitään extractoria oo. Joten niin. Joten sille ei oikein väliä, jos mä vaikka tuhlaisin ne heti. No, mä tarvin kuitenkin puuta. Se on niinku sata varma. Mietin, jos ton talon mä rakentaisin loppuun niinku eri värisellä puolella, jos löytyis tummempaa puuta. Mä en ehkä haluis rubberwoodia käyttää siihen. Onks tää oikeesti vaan tämmönen koivumetsä? Joo. No okei, mennään sitten toiseen suuntaan. Toi silta on, se on ihan jees. Tai itseasiassa, hoidetaan nyt farmikuntoon eka. Mä nyt
vähän hyppelehdi täällä niin kuin päättömästi, mutta no joo, tässä haittaa. Mulla siemeniä. Onhan mulla siemeniä. Sitten mulla kuokka. Kerätään vielä vähän lisää siemeniä. Koska siemenet on kivoja. Jotta saadaan viljaa ja viljaa voi tehdä leipää. Sitten voidaan alkaa jo tehdä sitä leipää. Mä saan ehkä jonkun yhden leivän jo, että tätä pitää oikeasti aika paljon viljellä, että tästä niinku saa oikein mitään safkaa, mutta että et niinku, eihän tämmöisellä pienellä viljelmällä elä. Joten vedetään vaan siitä niin. Jos itse asiassa vaihtaisi tohon vähän multaa tilalle. Noin ja sitten tohon ja tohon. Toi paikataan kanssa samalla ja sitten laitetaan toi. Noin ja sitten vaan laitetaan siihen siemeniä. Koska miksi ei? Ja joo, jatketaan sitten viljelmää tohon vähän. Noin, nyt on vähän multaa, millä voi työskennellä. Ja tehdään silleen, vaan tämmöstä kolmen paksua jonoa tai tämmöstä tähän, mihin sitten voidaan laittaa ne siemeniä. Joo, tosta nyt tulee vähän, että nyt mun pitäisi saada jo vähän leipää. Jee, yksi leipä. Mä itse tykkään, mun yksi lempi asioista Minecraftissa on viljely. Et mun mielestä on siistiä, kun siinä ei tarvii niinku paljon duunia tehdä. Okei, nyt mun tää arkku alkaa olla aika täynnä. Joten mikä tekee uuden tupla-arkun. Suoraan tähän päälle. Tässä jos mä otan noin mukaan. Ja sitten käydätti puuta. Ei vielä, nyt on tullut vähän niinku yö. Ja sitten nukutaan. Eli käydätti vähän tätä tummempaa puuta. Mieluusti jos löydettäisikö se rubber niitä puita, että saatais saplingää, että saatais meidän oma farmi vähän niinku perustettua. Puufarmi. Mulla ei mitään, että mihin suuntaan mä lähden. Joo, lähetän tänne. Jos mä nyt oikein muistan, niin koti on tuolla. Joka, se on ihan hyvä muistaa. Varmaan, mä katson meikä saa jotain rotteflashia. Pakko syödä. Joo, jos ruokaakin löytyy, niin se ei haittaa. Ei haittaa ollenkaan. Okei, onko siellä Enderman? Siellä on Enderman. Onneksi en kattonut sitä. Se on siellä. Mutta en rupee sitä säätämään. Mahtavaa. Tästä löytyy sokeriruokoa, mitä mä en tiedä tarvitaan, mutta mä alan viljelee sitä heti. Ja sitten rubberpuita ja tommosia tummempia puita. Tämähän on aivan mahtavaa. Ja tietenkään mulla ei sitä tattia mukana. No meikä tekee semmosen tatin. Ei siinä kauaa kestä. Miks mä en ottanut semmosta mukaan, vitsi mä urpa. Eikä nyt väsää tästä puusta semmosen tatin, kun ei siinä kauaa kestä. Muutenkin tätä puuta pitää hakata, niin ei sillä oikein väliä ole, että missä järjestyksessä. Okei, joku 11 minuuttia tätä jaksoa jäljellä. Ja näin, mitä mä katoin, niin oikeesti niin kun kunnon melko laadukosta tekkit videota niin kun suomeksi ei ollut, niin kuin YouTubessa ei ollut pitkään aikaan. Et mitä, niin kuin ei edes niin kuin välttämättä vuoden sisällä. Okei, vuoden sisällä on tullut tekkit videoita, mutta ne kaikki mitä mä katoin, niin oli melko huonosti tehtyä ja tälle, joten no joten niin, miksei mä nyt on about ainoa sit tässä suomeskenessä. Niin kuin tässä kuussa ei ole tullut yhtään tekkit videota suomeksi esim. Tai siis tässä kuussa, kun mä tätä kuvaan, mä en olisi varma, että milloin mä tämän julkaisen. Varmaankin jälkikäteen. Että nyt meikä kattoo Javan teille. On 12. maaliskuuta 2018,
kun mä tätä kuvaan. Eli voitte sitten siitä katsoa, että kuinka niin kuin, kuinka jäljessä tämä tulee, varmaan aika jäljessä. Sitten sanokaa kans, että jos te haluaisitte, että mä keräilen resursseja off-kameralla, tai siis niin kuin, silleen, että mä en kuvaa. Koska sekin on ihan mahdollista, mä voin tehdä silleen. Mä itse vaan en tee silleen vielä, tai mä en myöskään hirveästi leikkaile. Mä voin leikkailla, jos te haluatte, mutta mä itse pidän tämmösen melko old school homman, että vähän musiikkia soi taustalla, ei paljon muuta editointia. Ja tämmönen aika simppeli. Mä nyt en tiedä, miksi mä... No, mä nyt tapan näitä eläimiä täällä, koska safka on hyvää. Ja safkaa tarvii, että voi elää. Ja niin, kannat on safkaa. Joo, mä nyt hakkaan näitä puita kanssa, sit mä käyn sen kumipuun hakee ja näin. Ehdottakaa myös jotain muita joko modeja tai pelejä, mitä mä voisin pelata, koska... Niin, koska tää on mun pelikanava, mä teen tänne pelejä. Mä nyt pääasiassa, mä nyt sanon vaan tänne, että mä en käytä tähän paljon aikaa. Et siis, tää ei ole todellakaan mun pääasiallinen juttu on varmaan mun pää YouTube-kanava. Mut siinä mulla on semmonen yksi tahti, mikä on tosi hyvä. Ja tosi usein se, niinku mitä? Niinku, mulla jää usein luppuaikaa ja tää on se, mitä mä rakastan tehdä, niinku videoita ja tälleen, niin... Niin mä sitten keksin uusia juttuja, mitä mä teen. Mä saatan kirjoittaa sarjaa, tehdä jotain ekstra kouluprojektia tai jotain tämmöstä. Niin nyt mä sitten keksin tämmösen ja tätä mä nyt teen, mutta niin kun mä en niin kun käytä tähän paljon aikaa. Come on. Pakko tässä nyt jotain on olla. Onhan tää kumipuu. Joo, rubberwood. Come on, kumipuu. Anna mulle kumia. Eikö silläkin oo yhtään? Okei, tää kyllä on tota vasta, jos siinä olisi. Se kävis kunnon meihän. Siis mitä? Ei oo. Okei. Sain mä edes yhtään saplingia. Sain mä 2. Mahtavaa. Joo. Vähän sääli, etten saanut niinku... Mitä muuten mä teitä tatti, kun mä turhaa. No, ei silloin väliä. Takkaan tästä vielä joku tämmösen ja... Sit mä lähden rakentamaan taloa vähän uudelleen. Ja... Sitten ensi jaksossa mä käyn hommaamassa sen redstonen, niin kuin mä tarvin siihen generaattoriin. Ja sen jälkeen alan kunnolla tekemään niitä koneita. Että joo. Jos vaan muistais, että okei, mä tulin niin kuin, vähän niin kuin täältä suunnasta mun mielestä. Joo, olisiko ollut jostain täältä. Joo, tossa on näitä hevosia. Tässä on vettä, olisiko ollut tänne suuntaan. Mun vaisto sanoo niin, joten mennään vaiston mukaan. Okei, sit on pakko mennä kääntyä tonne päin. Joten mennään sinne päin. Olisikin yksi semmonen merkki. Okei, tässä on... Koivumetsää, se on hyvä merkki, ja siinä on mun kämppä. Aika nätisti tultiin tähän. Ja nyt meikä laittaa pari puuta kasvamaan. Mulla on näitä spruce-saplingiäkin. Mä en näitä oikein tarvii. Mut joo, spruce woodia, sitäkin löytyy. Meikä heittää tänne. Itse asiassa mä laitan näitä sukarkeja, niin mä laitan näitä kasvamaan. Koska... Jos näitä joskus tarvii, niin sitten niitä on. Parempi ne olla tossa, koska ne niinku lisääntyy. Kun tuolla arkussa, missä ne ei tee yhtään mitään. Ja sitten kun näitä farmaa, niin sitten tulevaisuudessa, koska niillä on, että kaikilla on arvo, toi EMC, niin niitä voi niinku vähän niinku muuntaa toisiksi. Saman arvosiksi, niin mitä enemmän tavaraa hamstraa eikä heitä pois tässä alussa, niin sitä parempi periaatteessa.
Joo, siellä on nyt lihat tulilla. Mä heitän kaikkea, mitä mä nyt en tarvii. Eli jotain krääsää tonne. Se on aika lailla täynnä. Se arkku, soittojakin pitää tehdä lisää. Tree tap, mä pidän sen mukana. Ja spruce wood, siitä aletaan rakentaa. Eli mitä mä ajattelin, olisi ekana semmonen, että sehän kasvoi nopeasti. Että niinku tällei, että nää nurkat. Tällei, että ees. Tää kyllä näyttää aika huonolta. Tää ei näytä hyvältä. Mä yritän tästä kuitenkin tehdä semmosen melko jäsnäköisen, joten jos tehtäis tällei. Joo, mä en oo mikään superhyvä rakentaja, mutta mä oon pelannut Minecraftia sen verran pitkään, että mä kyllä tien suunnilleen, mikä näyttää hyvältä ja mikä... Kuten kasvoi mulle kaksi puuta, mutta ei. Joo, mä itseasiassa nytten otan heti tän, siis harvestoin tän puun. Kato tos. Sen takia kasvanen nopeasti. Mä en käyttänyt mitään bonemielii tai mitään, mutta eikö tässä sit on niitä tattikuoppia? Come on. Eikö se ole? Ei näy. Vähäks tyhmä. Ärsyttäviä, kun näistä ei saa mitään. Muuta kuin tuota rubberwoodia, kun ei ole sitä extractoria, niin... Niin. Sitten otetaan nää vekeen. Pitää varmaan kiivetä tänne. Kiivetä. Tässä ei enää hirveästi tätä jaksoa jäljellä. Joku 3 minuuttia. Ja mä nyt mietin vähän, että miten mä tätä asiaa lähestyisin. Tee tämmöset nopeat rappiset tähän. Jos mä teen vaikka släbejä. Niinku silleen tonne asti. Ja... Okei, otetaan nyt ekana sitä Birchwoodia. Ja sit mulla on tätä vähän niinku liian vähän. Joo, sitäkin pitää käydä sitä hakkaa. Tätäkin on liian vähän. Joo, sit tolleis tohon niit normi Oakwood släbejä. Onks mulla Oakwoodia? Oakwood. Onks mulla täällä? Ei. Ei oo oikeastaan Oakwoodia. Mut sitä ei tossa lähellä kasva, joten mä laitan sitä kasvupaan. Tänne johonkin. En tiedä, siihen. Ja siihen. Sinne tuli vähän släbejä. Sitten. Sinne tuli släbejä, mitä? Sitten noin. Ja niistä tehdään släbejä. Noin 64 läpiä, ne riittää vallan mainiosti. Sitten käydään nukkumassa, enää minuutti jäljellä. Tätä jaksoa mulla on tuolla siis aina ajastin, mitä mä itse suosittelen suuresti pitämään ajastinta. Kun tekee esimerkiksi tämmöistä pelivideosarja hommaa, koska sit se on tosi paljon selkeämpi. Eli niin kuin tästä aletaan rakentaa tätä peruspohjaa, tai ei mä nyt tiedä pohjaa, mutta tämmöstä. Mä en tiedä, miksi mä säädän tän talon kanssa, ei tän loppujen lopuksi tällä talolla oo väliä, mutta kyllä mä nyt haluun tästä mun paikassa tehdä tämmösen ihan mukavan ja kotoisan. Tää on kyllä mun mielestä kivaa, tää on tämmöstä nostalgista hommaa, kun nykyään niin kun kaikki mitä mä teen jotain koulujuttuja ja sitten niinku YouTube-editointia pitkään. Mut nyt tää on tämmöstä tosi erilaista, tämmöstä chillii. Mä tykkään tästä. Okei, siihen loppus läbit.
Ja sitten katsotaan vähän, miltä tämä näyttää. Ah, se on aika ruma, se on aika ruma. Tämä pitää katsoa, mitä saada jostain kohdasta tolleen korkeammalle, että siihen tulee vähän sitä ulottuvuutta, ehkä niinku rappusia tai jotain tähän, jotka tulisi silleen ulospäin tai jotain vastaavaa. Joo. Joo, joo. Okei, tämä jakso on aika lailla tässä. Ja ei mulla muuta, käykää katsoa todellakin mun pääkanava, sinne tulee kaikkea muunlaista materiaalia, ei pelivideoita. Ja näin, muistakaa laittaa peukku tälle videolle ja tykätä ja kaikkea kommentoida. Mä vastaan kaikkiin kommentteihin, mihin on järkevä vastata. Ei mulla muuta, se olisi minun puolesta. Moro! 360 dollars on the shelf is my wealth, I'm the best at being myself.